urheilutaloon. Hyvää lauantai-iltapäivää ja tervetuloa seuraamaan vammaisurheilua. Tällä kertaa istumalentopallomaaottelua Suomi-Unkari. Tämä on samalla juhlaottelu, sillä SIU, Suomen Invalidien Urheiluliitto, täyttää tänä vuonna 20 vuotta. Ja siinä teille hyvät katselijat Unkarin joukkueen pelaajaluettelo samalla kun Unkarin joukkuetta täällä kenttäkuuluttaja esittelee. Valmentajana Palnadas. Maiden joukkueet ovat kohdanneet istumalentopallossa aikaisemmin 3 kertaa. Suomen joukkue kävi tämän vuoden tammikuussa vierailulla Unkarissa ja otteli nuo 3 peliä. Ja näin ovat seremoniat ohi ja sitten ryhdytään tosi toimiin. Ryhdymme seuraamaan tämän syöttämässä edelleen numero 10 Sandor Lötje. Ja täydellinen ajatuskatko siinä. Siinä haksahti Hannu Laurila tuossa tilanteessa ja nyt Eero Valkonen ottaa lisää vaihtoja. Kentältä pois Hannu Laurila ja hänen tilalleen uutena pelaajana numero 13 Pekka Norola, hänkin Lahdesta. Tilanne jo 9-2 Unkarille. Hyvä iskulyönti, mutta hyvin torjuu tuo Partanikka Timoc. Eräpallo toisen kerran 14-3. Hyvä pudotus, mainiota. Pudottajana oli Reijo Salonen. Hän hankki pallon Suomen joukkueelle. Käsittelyvirhe ja siihen käsittelyvirheeseen päättyy ensimmäinen erä. Lukemin 15-3. Unkari oli täysin suvereeni tässä ensimmäisessä erässä. Joukkueet vaihtavat kenttäpuoliskoja ja sitten pääsemme seuraamaan ottelun toista erää. Toivotaan, että silloin Suomen joukkue piristyy. Onhan meillä sentään maailmanmestaruuskilpailijan pronssimitali puolustettavana. Viime kesältä loistavaa menestystä. TV2 esitti mielenkiintoisen koosteen vammaisten viimeisistä 3 talvikisoista Innsbruckista, jossa me saimme 34 mitalia. Siellähän oli suomalaiset aivan ylivoimaisia pohjoismaisissa hiihtolajeissa.